Tervetuloa Walfordin maailmaan. Tällä lyhyellä videolla esittelemme teille joitakin tuotevalikoimamme koneita. Olemme valmistaneet metsäkoneita vuodesta 1979 lähtien ja tuotevalikoimamme on todella laaja. Valikoimaamme kuuluu kaikkea pyörösahoista Continental-sarjan yhdistelmäkoneisiin. Tässä videossa näette Continental 750N, joka pystyy sekä katkaisemaan että halkaisemaan jopa 75 senttimetrin paksuisia tukkeja. Kuten huomaatte, halkaisulaite on moniteräinen, joten jopa erittäin järeä tukki voidaan pilkkoa todella pieniksi, polttovalmiiksi lapeiksi. Sitten meillä on hieman pienempi Continental 416, joka käsittelee 40 sentin tukkeja, sekä näiden väliin sijoittuva Continental 408, joka pystyy työstämään 48 sentin halkaisijaltaan olevia tukkeja. Lopuksi esittelemme teille levysahan nimeltä Ninja 800. Siinä on 80 sentin halkaisijaltaan oleva terä, joka työntyy ulos hydraulisesti. Puu etenee hydraulisesti astrokuljettimen avulla. Kone voidaan yhdistää ketjukuormaajaan, kuten tässä tapauksessa näemme. Seuraavaksi esittelemme Samurai 700 Expert Automatic automaattisahan. Tämä kone sahaa automaattisesti tukkeja tai jo halkaistua puuta. Puu etenee painovoiman avulla, sahataan automaattisesti ja siirretään sitten astrokuljettimella. Sitten meillä on Shark 700 Expert, joka on pöytäsaha pyöreän puun tai jo halkaistun puun sahaamiseen. Tämä saha on erittäin käytännöllinen pöydässä ja tukinpidikkeessä olevien rullien ansiosta. 5 metrin kuljetin hihna pitenee hydraulisesti, joten käyttäjän tarvitsee vain kallistaa kuljetin hihnaa ja se pitenee itsestään maksimipituuteensa täysin automaattisesti. Meillä on täällä Vario-sarjan puunhalkaisukone. Kuten kaikki Vario-halkaisukoneet, se voi toimia useissa asennoissa. Seuraavaksi siirrymme vaakasuoraan puunhalkaisulaitteeseen Pro 22 OR. Tämä kone toimii hydraulisella kuormaajalla ja hydraulisella halkaisukiilalla. Lopuksi näemme pystysuoran Pro 22 koen vinssillä. Vinssin avulla voimme vetää tukit lähelle halkaisuvaihetta ja sitten työstää niitä hydraulisylinterin suurella voimalla.